Ja. Se on hyväks noin sitä, niin okei. Joo. Aika villien liikkeihin lähtivät heti. Mitä sitä mitä sunnuntaiajalla? Joo. Taisi lähteä ihan kintaasta. Miten sinä ottaa niin minne, jos sä ajat sen tonttiin heti sen koneen, niin mitä se niin on? En tiedä. Kumpi tos niinku ohjaaja? Joo, Jonne ainakin se kättäs heilottelee aika hyvin. Ei pelkästään väärinpäin näköjään. Se vähän kieputtelee. Toi oli kyllä aika komea toi viimeinen vempautus. Otaks siis aina niinku... Ja sitten se pitäis niinku takaisin.